Olin ostamassa pikkupikku -pikku Leolle hanukkalahjaa ja tytöt oli ostamassa barbeja. En kysynyt heiltä, mutta kysyn nyt teiltä, harrastaako barbi seksiä? Ken tietää? No niin, mennään asiaan. Eli näittekö eilen a tokin Minä näin. Siellä oli viisi suurinta puoluetta keskustelemassa talouden asioista, mutta ei ollut kokoomuksesta ketään. Näittekö edellisen a joulukuussa? Siellä oli taas viisi eduskuntaryhmää keskustelemassa, mutta ei ollut kokoomuksesta ketään. Eihän se nyt niin voi olla, että jos viisi suurinta puoluetta halutaan a tookkiin, mutta vaan neljä mahtuu, niin aina on kokoomus se, joka on poissa. Eilenkin puhuttiin taloudesta. Ja kun ei kokoomus ollut paikalla, niin siellä oli helppo sitten muun mm. muassa vihreiden edustaja väittää, että kokoomus vaatii uusia kahden miljardin euron säästöjä puoliväliriihessä. No ei vaadi, eikä esitä, eikä toivo. Uskokaa nyt. Eli kerrataan nyt Suomen talous on kääntynyt. Taantuma on jäänyt taakse. Talous kasvaa, työllisyys paranee, työttömyys vähenee, kuluttajat uskoo tulevaan, yrittäjät uskoo tulevaan. Tämä on aivan upea juttu. Onko se hallituksen ansio vai edellisen hallituksen ansio vai ei kenenkään ansio? Siitä nyt ei hirveästi kannattaisi vääntää kättä. Oleellista on se, että muutos parempaan on nyt tapahtunut. Aikaisemmin vielä syksyllä keskusta sanoi, että nyt on putkessa paljon hyvää, talous on kääntynyt, katsotaan mihin tämä riittää. Kokoomus sanoi, että ei, tämä ei riitä, tiedämme sen jo nyt ja tarvitaan uusia toimia talouden kasvun ja työllisyyden edistämiseksi ja näistä uusista toimista on päätettävä puoliväliriihessä. Nyt keskustakin näyttää olevan samaa mieltä erinomainen asia. Ollaan yhtä mieltä hallituksessa siitä, että tarvitaan lisää toimia ja niistä pitää päättää puoliväliriihessä. Nyt keskustelu onkin käännettävä siihen, mitkä on ne uudet toimet, jotka hallitus voisi tehdä puoliväliriihessä suhtikuussa, jotta tuettaisiin talouden kasvua ja työllisyyttä niin, että hallitus voisi saavuttaa keskeiset talouspoliittiset tavoitteensa. Lista on vaikea vielä esittää, mutta selvää on, että valmistelu on paljon käynnissä. Meillä on verotyöryhmä, meillä on kannustiloukkutyöryhmä, meillä on innovaatiota ja tutkimustoimintaa tukeva työryhmä, ja meillä on vielä työaikaa selvittävä työryhmä. Myös paikallisen sopimisen edistäminen on edelleen ajankohtaista, mutta itse kiinnittäisin huomiota näihin kannustiloukkuihin, eli siihen, että työnteko ei kannata. Nämä kannustiloukut on ilmeisesti vielä pahempi ongelma, työttömille kuin mitä me on ajateltu. Jos olette huomannut, niin aina kun on haastateltu lehdissä näitä ihmisiä, jotka ovat tulleet tämän perustulokokeilun piiriin, niin kaikki heistä sanoo, että hyvä juttu tämä perustulokokeilu, koska nyt heidän kannattaa mennä töihin. Siis ihmiset, jotka on ollut pitkään työttöminä, sanoo, että nyt heidän kannattaa mennä töihin. Nykyjärjestelmässä todella iso ongelma on näköjään se, että työnteko ei joka tilanteessa ole kannattava ja kannustava vaihtoehto, vaikka sen ehdottomasti tulisi olla. Työnteon tulee aina kannattaa. Hyvä, tällä viikolla on sitten taas kohkattu pääministeri Sipilästä ja hänen muka jäävyydestään. Tästä asiasta sanon vain paljon melua tyhjästä.